Olisiko sellainen, että tulee kärsivän syytymisen sellaistakaan, niin minä myös otan sinusta kaalin ja pelastan sinut koitoksen hetkestä, joka on kuitenkaan sinne koko maailman. Enää olekaan. Hetkinen, anteeksi, vaan täällä. No nyt näkyy. Jumalan armoa ja rauhaa. Ja aloitetaan Jeesuksen nimessä tämä ilta kokous. Mulla on uusi puhelin, niin meinaan tekniikka pettää heti alkuun. Me meinaan näyttää teille mustan videon. No, tästä se sitten kehkeytyy, se mikä kehkeytyy. Jeesus, meitä auttakoon, että tulee hyvä ilta teidän kanssanne. Rukouksen ja sanan ilta. Minä olen tässä nyt ensimmäisenä puhumassa, tai tässä videolla, kun Huotarin Markku on töissä. Hän ei olekaan tänä iltana meidän keskellämme. Jeesus siellä siunatkoon ja olko hänen kanssaan siellä työmaalla tämän helteen keskellä. Me täällä sitten yhdessä virkistymme ja vahvistumme yhteisestä uskosta Jeesukseen. Näin me uskomme. Hänen ansiosta ja hänen voimallaan, koska hän on luvannut olla meidän kanssamme, vaikka kuinka tuntuisi silläkin on orvolta olo, kun ei ole seurakunnan johtajaa ja yleensä joka vetää näitä tilaisuuksia paikalla. Eikä meillä ole nyt musiikkia, mutta me laulemme suullamme. Joo. Suullamme ylistämme Jeesusta. Emme voi nyt soittimilla ylistää, mutta näin me tehdään, jos Herra suo ja me elämme tämän illan. Niin mennään sillä tavalla tässä nyt sitten. Kajaanista on kauppiset, Jorma ja Eila. Tervetuloa, ja sitten meillä on näitä entisiä tai nykyisiä ystäviä paikalla, että eiköhän me saada pitkä puhe tällekin illalle aikaiseksi tässä sitten teille jaettavaksi. Ja on ollut helteinen viikko meillä kaikilla, eikö vaan? Kyllä. Minäkin olen näin punainen, kun näyttää tuolta, kun katsoo videosta itseänsä, niin aika tumma on, mutta onhan tämä vähän jännittävä paikkakin aina tähän tulla, ja, mutta on sitä saatu aurinkoon. Ja kuulemma lissa on luvassa. Mutta jospa me kestämme, ja eihän se, tämä on minulle ihanaa, mutta toisille se voi olla raskasta tämä helteen pitäminen. Yhtä rukoukseen nyt ensinnäkin ihan tässä alkuun. Mä otan täältä nyt tästä kirjasta Jeesuksen nimessä. Luetaan ensin täältä. Laupeuden Jumala, rukoilen kaikkien nuorten kristittyjen puolesta. Vahvista meitä heitä vaikeuksissaan. Suo, etteivät he pelästyisi kiusaajan voimaan. Suo heidän sisäisen elämänsä kypsyä armosi valossa. Kiitos Herra, että kuulet tämän rukouksen nuorten puolesta, kristittyjen puolesta ja kaikkien nuorten puolesta. Herra, me vanhemmatkin tarvitsemme sinua. Sinä tiedät, kuinka paljon me tarvitsemme vaan sinua. Joka hetki ja joka päivä. Hamaan ihan kaikki suuteen asti me sinua tarvitsemme. Mutta sinä olet aina luvan sama ja sinä rakastat ihmistä. Olet aikojen alusta sitä tehnyt ja tulet sen tekemään loppuun saakka. Kiitos, että siunaat meitä sanallasi ja pyhällä hengen osallisuudella tänä iltana. Annat eläviä sanoja sinulta kuulla ja virkistyä ja vahvistua, ja sitä kaikkea tahdot antaa, mitä me tarvitsemme. Siunaa puhujat ja anna todella öljyn sarvesi olla voimallisesti heidän yllä ja meidän yllä, jotka sanoja täältä julistamme. Suo niiden olla sinun sanoja siellä. Tätä me pyydämme Isä sinulta Jeesuksen nimessä.
Luotamme, että sinä olet tämän illan Herra. Aamen. Joo. Mitäs me nyt aloitettaisiin? Tietysti mä voin tässä aluksi ihan muutaman raamatun kohdan ottaa. Mä oon lukenut tuota Galatalaiskirjettä ja jotenkin se on ollut semmoinen, se on aina niin ihana, kun se on niin vapauttava. Siellä galatalaisille sanotaan, että tämä lakiin pitäytyminen, niin se on poissuljettu uuden liiton aikana. Laki ei tarvitse meitä enää sillä tavalla muuta kuin ohjata Jeesuksen luo sitten tarvittaessa. Galatalaiskirje 2.18. Sillä jos minä uudestaan rakennan sen, minkä olen hajottanut maahan, osoitan minä olevani lain rikkoja. Sillä Jeesus on lain loppu ja kun me otamme hänet vastaan Golgatalla, niin hän siellä todella täytti kaiken lain. Me emme siihen pysty ja siksipä me tarvitsimme tämän Jeesuksen sovitustyön ja hänen lain täyttämisen. Sillä minä olen lain kautta kuollut pois laista. Se on kyllä jotakin valtavaa. Eläkseni Jumalalle. Minä olen Kristuksen kanssa ristiinnaulittu ja minä elän en enää. Minä vaan Kristus elää minussa. Ja minkä nyt elän lihassa, sen minä elän Jumalan pojan uskossa. Hänen, joka on rakastanut minua ja antanut itsensä minun edestäni. En minä tee mitättömäksi Jumalan armaa, sillä jos vanhurskaus on saatavissa lain kautta, silloinhan Kristus on turhaan kuollut. Siis oikein varoitetaan tästä, että ei niin kuin pitäydyttäisi lakiin ja sillä tavalla yritetään pelastua, vaan että uskomme Kristuksen täyttäneen lain meidän puolestamme. Sillä ei ihminen pysty sitä täyttämään ja siksi on tämä sovitustyö meille annettu. Ja tässä vielä Galatalais 3.11. Ja selvää on, ettei kukaan tule vanhurskaaksi Jumala edessä lain kautta. Koska vanhurskas on elävä uskosta. Mutta laki ei perustaudu uskoon, vaan jokainen täyttää on niistä elävä. Tämä oli ihana jae. 13. jae. Kristus on lunastanut meidät lain kirouksesta, kun hän tuli kiroukseksi meidän edestämme. Tottahan se meille on ihana ja voimallinen. Kristukselle se oli vaikea, mutta hän pystyi siihen. Sillä kirjoitettu on, kirottu on jokainen, joka on puuhun ripustettu. Että Abrahamin siunaus tulisi Jeesuksensa Kristuksessa. Me tosiaan Abrahamin kiinni sai lupauksen liiton ennen tätä lakiliittoa, eli ympärileikkausta. Näin, sanat unohtuu. Ja sitten vielä psalmi 102. 29. Siellä oli jotenkin meille uskoville aivan ihana lupaus. Sinun palvelijasi lapset saavat asua turvassa ja heidän jälkeläisensä pysyvät sinun edessäsi. Ja millä tavalla, se on tietysti Jumalan teko. Mutta jotenkin tämä rohkaisi uskomaan ja luottamaan siihen, että kun rukoillaan lasten ja sukulasten puolesta, että hänellä on tämmöinen halu meidän lapsiin, jälkeläisiin. Sillä ajatelko, miten Israelkin oli niskuri kanssa siellä erämaassa, niin Joosua kertoo näin, 5.7. Mutta hän herätti heidän poikansa heidän sijaansa.
että vaikka israelilaiset olivat näin niskureita, he eivät päässeet siihen luottuun maahan, nämä sotamiehiä ynnä, mutta heidän poikansa tuli heidän sijaansa. Eli enkä minä usko, että jos ne israelilaiset, jotka eivät päässeet siihen luottuun maahan, niin eihän Mooseskaan päässyt, kun hän teki sitä, mikä ei ollut Jumalan tahto. Mutta minä uskon, että he, ketkä uskoivat Jumalaan ja katuivat näitä tekojaan, niin he pääsevät kuitenkin taivaaseen. Mutta sitten se nuorempi sukupolvi vei asioita eteenpäin Israelin kansan keskuudessa. Ja samalla lailla Daavidin Salomo-poika rakensi sen Herran temppelin. Sitten vielä. Galattalaiskirje 4. Ja te veljet olette laupeuden lapsia, niin kuin lupauksen lapsia, niin kuin Iisak oli. Mutta niin kuin lihan mukaan syntynyt silloin, vaimosi hengen mukaan syntynyt, niin nytkin. Tuossa psalmi 103 on aivan ihana. Se kannattaa kyllä lukea kotona, jos aina muistatte. Ja mielenkiinto Herra, se on armollisen Jumalan ylistys. 19. ja sanoo näin, Herra on pystyttänyt istuimensa taivaisiin ja hänen kuninkuutensa hallitsee kaikkia. Ihan kaikkia. Kiittäkää Herraa kaikki hänen sotaväkensä, te hänen palvelijansa, jotka hänen tahtonsa teette. Ja tänä iltana on tässä saadaan hänen tahtonsa. Sittenkin me olemme viime vuonna, nyt puhun vähän omia ajatuksianikin vielä. Lauantaina Markku puhui siitä naisen asemasta seurakunnassa. Ja kuinka hän kokee ja uskoo sen, että Jumalan tahto on naistenkin ja vaimojenkin saavan tehdä Jumalan työtä seurakunnan keskellä. Ja hän kehotti sitten muromaan niitä raamattututeja kuuntelemaan. Ja minä siellä kuuntelin tämän sitten, minkä hän läksyksi antoi. Ja todella sydämeni yhtyi siihen oikein hyvin ja olen ymmärtänyt jo omasta elämästä, että meidän nainenhan se meni siellä sen omenan ensin syömään ja sitten vei vielä miehellensä ja sanottiin, että nainen lankesi. Mm-hmm. Että kyllä sitä aralla mielellä sitä tekee tätä työtä ja sitten tämä muromaa vielä vähän niin kuin sitäkin palotti, että nainen oli niin rohkea, että hän uskalsi mennä siitä syömättä. Me naiset ollaan kai vissiin vähän voimakas tahtoisia monta kertaa, ikävä kyllä. Mutta jotenkin muromaakin niin ihanasti sitten kertoi siitä kotona, että antoi vaimon avuksi, mutta rinnalle, niin kuin on täältä kuultu monta kertaa. Ja nyt sitten sain kuulla semmoistakin puhetta, joka ajattelee, että voi näinkö ajatellaan nimittäin tämän Räsäsen äidin kohta, kun hän on joutunut hyvin tiukille siitä, että hän on julistanut Jumalan sanaa. Minä kuulin, että se on hänen oma syynsä, koska hän on vaimo ja eikä antanut tehdä miehensä sitä asiaa. Hän on omasta syystään nyt sitten joutumassa linnaan. No, en tiedä. Ja minä olen ajatellut, että mihin tähän sitä minäkin vielä joutunen, kun minä tässä vastuuta kannattelen. Siis minä en halua pilkata, mutta minä niin kuin tuon... Oi Herra, kai meilläkin on lupa julistaa. Minä en halua hallita miehiä, en todellakaan. Minä toivoisin, että niin kuin Jeesuksen armolla hallittaisiin minua enempi ja meitä kaikkia. Ja täällä paljon saa sitä kuullakin, mutta ihan olen miettinyt sitten tämän vanhan testamentin puolella on kaksi semmoista kertomusta, jotka tuntuvat minusta aika pahalta, kun
ajattelee, luin tuossa iltapäivästä sen toisen, jonka löysin. Se oli Lootin kohta, kun enkelit tuli hakemaan Lootia sieltä Sodomasta pois, niin hän meni sinne ja Loot sitten niin kuin halukkaasti osti heidät siipiensä suojaa ja yöksi, ettei he aikovat jäädä taivaaseen. No ei Loot siihen taipunut, vaan hän sitten sai kotiinsa, mutta tämä Sodoman kaupunki oli melkein yhtä paha kuin tämä meidän Suomen maa. Tänä päivänä ja he kokoontuvat tämän talon ympärille, miehet, nuoret ja vanhat. Ja pyysivät näitä enkeleitä sieltä sitten, että saisivat ryhtyä heihin. Ja Loot oli hurskas mies, niin hän sitten meni sinne ulos. Ja puhutteli näitä miehiä, että voi, älkää tehkö heille niin pahoin. Minulla on 2 neitsyttä. Siis mä ajattelin, että ottakaa heidät ja tehkää mitä tahdotte. Sinä anteeksi nyt vaan, mutta nainen ihmettelee, miksi ei se sano, että ottakaa minut. Säästäkää heidät kaikki. Pelkäsi varmaan. Ja jotenkin tämä, mutta Herran enkelit olivat niin armollisia, että ottivat myös tämän Lootin sinne sisälle ja pimittivät heiltä sokaisisilmät. Eivät he voineet tehdä sitä, mitä oli aiemmin. Ja toinen on se, joka se vaimo lähti. En muista niiden ihmisten nimiä sitä miestäkään, mutta joltakin mieheltä lähti se vaimo. Karkasin. Hän meni isänsä kotiin. Ja tämä mies sitten lähti hakemaan häntä takaisin ja sai mukaansa ja menikö he silloinkin johonkin yöpamajaan. Ja siellä kävi samalla tavalla, että heitä tultiin hakemaan, että kun olivat vieraita siinä kaupungissa, niin heitä tuli oven taakse miehiä, niin tämä mies niin kuin pisti sen vaimonsa sinne heidän käsiteltäviksi. Ja sehän niin kävi, että hän ihan sitten aamulla tuli siihen oven taakse, niin hän kuoli siihen. Että jotenkin nämä tuntuu niin kamalilta asioilta, mutta Herra varjelkoon maailmaa, ettei näin saisi missään enää tapahtua. Näin. Kyllä me ollaan naiset. Mä tiedän sen, että ei meille välttämättä aina hyväkään kohtelu kuulu, mutta Jumala kuitenkin armahtaa. Ja jotenkin minusta vielä siinäkin, kun eikös tämä palvotellut sen vaimonsa ja vielä laitto Israelin sukukunnille, että näin käypy teille. Että ei siinäkään niin kuin uskaltautunut tämä mies. En tiedä. Nämä on jotenkin syviä ja vaikeita asioita. Enkä halua pelotella, enkä niin kuin syyttä. Mietin vaan, että mitkä ne on ne arvot ollut silloin. Miten syvät on olleet ne naisen ja miehen väliset arvot. Että ei Jumala näin pitää enää tänä päivänä. Jeesuksessa ei ole arvo tämmöistä. Jeesus rakastaa meitä naisia ja antaa sen arvon ja on ihania. Siis onneksi maailmassa on paljon sellaisia miehiä, jotka pitävät vaimostaan hyvän huolen ja arvossa. Mutta meidän naistenkin tulee kunnioittaa miehiä. Se on Jumalan tahto. Ja onko niin, että miten metsä huutaa, niin se sillä tavalla vastaa. Se on varmasti meille myös semmoinen hyvä naisille sitten tämä ottaa, vaikka minä en tiedä, onko se raamatullinen lause, mutta tämmöisiä ajatuksia toivottavasti sieltä nyt tulee
toisilta vähän lohdullisempaa armon sanomaa, mutta tämmöisiä mietteitä ollut. Ja Jeesuksessa me saadaan elää yhtävertaisena Jeesuksen morsiamina, niin miehet kuin naiset, tytöt ja pojat. Ja lauletaanko, onko jollain nyt laulu? 177. Lauletaan se ja lauluja Jeesuksesta. Lauluja Jeesuksesta. Otetaan, me lauletaan se yhdessä ja oi minä kyllä puhuin aika pitkään. Täytyy. Sitten Jorma niinkö. Okei. Jorma jatkaa sitten. Hyvä. Lauletaan. Minä poistun tästä tän ihan ensimmäisenä äänessä. No niin, Eva. Joo, katsotaan. Anttori. Aloittaa. Tule tänne. Se on 100-70. Tervetuloa tänne Kuhmoon ja missä ikinä tämä näkyy, tämä lähetys, ehkä Amerikkaan asti. Jumalan armo ja Jeesuksen rakkaus ja pyhäin osallisuus olkoon teidän kaikkien kanssa. Ehkä olet väsynyt ja uupunut, ei pelkästään tästä helteestä 29 on nytkin varjossa. Eihän se pakko olla varjossa, mennä aurinkoon. Ei voimaa edes rukoilla. Tuskin aamulla jaksat ylös sängystä nousta, huonosti nukutun, pätkittäin nukutun yön jälkeen. Tällaistako elämäni on päivästä toiseen? Raskaat huolet, taakat harteillasi, sisällä tuska sietämätön. Eikö tämä jo lopu? Enkö saa helpotusta tähän ahdistukseen? Jeesus oli siellä Getsemanessa, hänellä oli suurempi vaiva, hän hikoili vaan vertasi. Miksi elämäni annettu kärsimystä, vaivaa ja tuskaa näin paljon? Jumalani, missä olet? Etkö kuule? Etkö näe? En jaksa enää. Jeesus, auta. Sinulla on kaikki valta. Jeesus, minulla ei ole ketään, joka kuuntelisi, tukisi ja rakastaisi minua. Olen ihan yksin ja tuskani vaan jatkuu. Jeesus, armahda. Helpota elämäni hellettä. Aukaise padot ja lukot, että jaksan.
Miksi Jumala sallit elämäni kaikki kärsimykset, ahdistukset? Vaikka nyt oli sinun elämäsi se pitkä perjantai, mutta sitten tulee sunnuntai. Jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Herra Jeesus, ymmärrän, että syntini erottavat minut Jumalasta. Jeesus, menit ristille, sovitit kaikki syntini. Puhdista minut vedelläsi, minut, että saisin iankaikkisen elämän. En halua elää synnin orjana. Vapauta minut synnistä. Tämä on Jumalan armoa. Ja sitten ei. Meillä on sunnuntaina 51-vuotis hääpäivä. Mikään näitä laittaisi näitä aapisia. Tää katsoo, kun kasteolasit on nyt korkeus. Joo. Ollaan taas Jeesuksen nimessä koolla täällä. Ja hän on sanonut, että hän on meidän kanssamme täällä. Ja me tuossa ennen kokousta puhuttiin sitä, että meidän ei tarvitse ottaa paineita täällä, mitä me puhumme. Tietysti me olemme Jumalan kasvojen edessä ja pyydämme Herralta niitä sanoja. Ja kun niin monta kertaa on, että arvostellaan puhujia ja arvostellaan itseämmekin. Mutta totuus on se, että me emme voi antaa yhtään enempää, mitä Jumala on meitä siunannut. Että ihminen, joka arvostelee hirveästi sanajulistajia, niin mutta rukoilkoon sanajulistajien puolesta, että Jumala, anna sinä heille sanottavaa, armoita sinä heitä. Niin minä uskon, että semmoinen henkilö, joka tulee kokoukseen, niin saa. Valtimolla oli ennen semmoinen vanhempi evankelista täti, niin hän sanoi, että Jumalahan on laittanut vaikka aasin puhumaan, että vaikka hän olisi täällä, niin jos häntä siunataan, niin varmasti jokainen saa. Että hän tuntee joskus itseänsä vähän niin kuin aasiksi, kun hän tulee tänne puhumaan. Niin se on meillä jokaisella. Lea, kun sanoi tuossa sen Raamatun kohdan alussa, että kun se Eeva antoi sille Aatamille sen omenan, omenaksamme sanottaa, se olisi kielletty hedelmä. Niin tämä nyt on Eilan käännös tämä. Kun olin kerran Kalevalassa tuolla Venäjällä ja sanoin sitten, puhuin tästä, mä sanoin, että niin, että aina sanotaan, että se oli Eevan syy, mutta mä sanoin, että se oli loppujen lopuksi Aatamin syy. Aadami oli perheen pää. Ja perheen pään tehtävä on pitää oikeastaan, että siinä perheessä julistetaan evankeliumia ja eletään sanan mukaisesti. Että Aadami olisi voinut sanoa Eevalle, että älä ota, Jumala on kieltänyt, mutta kappas vaan meni itsekin syömään. Että ei me loppujen lopuksi tiedetä, kummanko syy se oli. Mutta se on niin helppo sanoa, että no Eevahan se. Ei sitä tarvitse kaikkiin houkutuksiin mennä. Kyllä niitä houkutuslintuja on, minä sanon, niitä kyllä liippuu joka puolella. Mutta eihän niiden matkaan tarvitse lähteä eikä uskoa heitä. Tässäkin olisi voinut Aatamin sanoa Eevalle, että Jumala on sanonut, että saa mennä ottamaan. Mutta itsekin meni syömään. Itse meni synnintekoon myös. Jeesus sanoo täällä Raamatussa, että ilmestyskirjassa sanoo, että minä tulen pian. Ja mehän monta kertaa ajatellaan sitä, kun Jeesus sanoo, että minä tulen pian. Ja Raamattukin sanoo, että ihmiset sanoo, että missä se sinun tulemuksesi viipyy. Mutta kyllä Jeesus tulee pian. Sanotaan, että Jumala sanoo, että yksi päivä on kuin 1000 vuotta Jumalan maailmassa. Niin, jos useampi 1000 vuotta menee, niin ei siinä ole vasta kuin muutama päivä mennyt. Mutta Jeesus sanoo, että tulee pian ja hän tulee kuin varas yöllä. Siksi on tärkeää, että me olemme Jumalan sanalle kuuliaisia ja pyrimme elää sanan mukaan ja pyydämme Jumalalta voimaa siihen.
Mutta kuka meistä ihan oikeasti 100-prosenttisesti pystyy elämään Jumalan sanan mukaan? Ei kukaan. Valtimolla oli yksi vanhempi mummo, niin se sanoi, että hän ei hänkään oikein virtaviivaisesti ole osannut tätä elämää elää, mutta Jumalan armo ole luottanut. Ja niinhän siihen meidänkin pitäisi luottaa. Ilmestyskirjassa täällä 3. luvussa, niin Jeesus sanoo, että se, joka voittaa, puetaan siis valkoisiin vaatteisiin. Enkä minä pyyhi pois hänen nimeään elämän kirjasta. Minä tunnustan hänen nimensä Isän edessä ja hänen enkeliensä edessä. Ja sitten tämä Videlian Filadelfian seurakunnalle sanotaan. Tämä voi sanoa, että tämä on meille yksille uskoville, eikä yksistään seurakunnalle. Minä tiedän sinun tekosi. Olen avannut eteesi oven, jota kukaan ei voi sulkea. Voimasi on kyllä vähäinen, mutta sinä olet noudattanut minun sanaani, etkä ole kieltänyt nimeäni. Se on tärkeää, että me noudatamme tätä Jumalan sanaa. Pyrimme siihen. Ja emmekä kiellä Jeesuksen nimeä. Tulee meille niitä tilanteita eteen, jolloin Jumala testaa meitä monta kertaa, että kiellämmekö me Jeesuksen nimen. Olemmeko hänelle kuuliaisia vai välitämmekö me hänestä niin, että me emme kiellä, ketä me seuraamme ja kenen omia me olemme. Tässä puhutaan, että voimasi on vähäinen, mutta sinä olet noudattanut minun sanaani. Kristuksen Raamatussa puhutaan myös semmoisesta asiasta, että Kristuksen voima tulee meille heikkouden keskellä. Paavali oli heikko, heikkouden vallassa. Ja hän sanoi, että kun minä olen heikko, silloin minä olen väkevä, vahva. Heikkouden vallassa. Me joudumme niihin semmoisiin kouluihin monta kertaa, että meiltä otetaan luulot pois. Ja me olemme heikkouden vallassa, kun Jumala on saanut meidän sydämemme vallattua. Me olemme heikkouden vallassa. Mutta heikkouden vallassa, heikkouden pisteessä Jumala ilmestyy. Jumala laittaa meitä semmoisen särkymisen kouluun, missä me särjymme, mistä tulee särkyneitä astioita, jonka kautta Jumalan voima voi vaan ilmestyä. Vaan heikkoissa Jumalan voima voi ilmestyä särkyneissä astioissa. Siksi me joudumme käymään niitä kouluja läpitse, joka on semmoisessa särkymisen koulussa tai kuivassa erämaassa. Ei kannata pelätä. Erämaasta tullaan Jumalan hengen voimassa ja voitelussa läpitse. Ja särkymisen siunaus, kun tulee, kun meistä tulee särkyneitä astioita, niin silloin vasta Jumala voi meitä käyttää. Savenvalajan pöydältäkin sanotaan näin, että kun menee sinne savenvalajan pöydälle, niin mene katselemaan, mitä siellä tapahtuu. Ja se savenvalaja valo sitä astiaa ja se astia meni rikki. Mutta se meni turvallisiin käsiin rikki, se meni Jeesuksen käsiin rikki. Meitäkin kun särjetään, me menemme rikki, mutta me menemme turvallisiin käsiin, me menemme Jeesuksen käsiin rikki. Ei tarvitse pelätä, vaikka se säikäyttää meitä monta kertaa, kun me menemme rikki, mutta siitä lähtee se oma voimaisuus pois, koska me joudumme niissä särkymisen koulussa turvautumaan Jumalaan. Ja ne on siunauksen kouluja. Jälkikäteen me huomaamme, ne on siunauksen koulu. Gideonillakin ne oli se saviruukku, se käskettiin rikkomaan. Ja mehän molemme tavallaan Raamattu kertoo, että me olemme niin kuin saviruukkuja. Me olemme saviastioita. Ja kun Gideonin saviruukko käskettiin rikkoon, niin siitä tuli tulisoihtu.
Jumalan voima ilmestyi sen jälkeen, kun luetaan sitäkin, niin siellä sanottiin, mitä kaikkia tapahtui. Ja se aarre oli siellä saviastiassa, se suunnaton suuri voima, Jumalan tuli. Joka Jumalan tuli, Pyhän Hengen tuli, saa meidät valtaamaan. Niin me voimme viedä evankeliumia. Se Jumalan tuli polttaa ensinnä meistä sen kuonan pois. Meillä on niin paljon semmoista omaa hyväisyyttä ja omaa vanhuskautta. Ellei Jumalan tuli ilmesty ja polta meistä sitä kuonaa pois. Mutta kun Jumalan tuli polttaa meistä sen kuonan pois, niin meistä tulee niitä heikkoja saviastioita. Ja eikö ole sen ihanampaa, kun saa olla Jumalan käytössä heikkona ja ajatella, että sen heikkouden keskellä pisteessä Jumala ilmestyy. Tässä sanotaan, että on noudattanut Jumalan sanaa eikä ole kieltänyt hänen nimeään. Koska olet noudattanut minun kestävyyteen kehoittavaa sanaani, niin minäkin varjelen sinut. Koetuksen hetkeltä, joka on tulossa koko maailmaa, koettelevat niitä, jotka asuvat maan päällä. Tämä on tämä Raamattu kansalle, että se on pikkasen erilaiset sanat kuin siinä 3:8. Minä, koska olet noudattanut minun kestävyyteen kehoittavaa sanaa. Jumalan sana kehoittaa meitä kestävyyteen. Kestämään täällä maailmassa, että me kestämme niitä viettelyksiä, niitä kaikkia, mitkä viettelee meitä pois Jumalan sanasta. Kestävyyden sanaa. Jumalan sana kehottaa meitä elämään Kristukselle, elämään täysillä hänelle. Ja kun me kestävyyden sanassa elämme, niin Kristus sanoo, että minä varjelen sinut. Me katselemme tätä maailmaa, me katselemme niillä silmillä, me luonnollisilla silmillä ja me näemme, mitä täällä maailmassa tapahtuu. Mutta kaikki on kirjoitettu etukäteen tämän Raamattuun. On kirjoitettu nämä helteet, on kirjoitettu rutot, on maan järjestykset. Kaikki on kirjoitettu. Ja Raamattu sanoo, että kun te näette tämän tapahtuvan, nostakaa päänne, koska teidän vapautuksenne on lähellä. Ja se tarkoittaa, että Jeesus tulee pian. Mitä Herra kehottaa meitä? Sinä väliaikana, kun me olemme täällä maan päällä, kun me olemme tulleet uskoon, ja kun tulee ylös tempaus, kun me lähdemme tuuliin ja pilviin, mitä tässä väliaikana Herra tahtoo, että me tekisimme? Jeesus sanoo nuorelle Timoteukselle, saarnaa sanaa. Astu esiin sopivalla ja sopimattomalla ajalla. Nuhtele, varoita ja kehota kaikin tavoin kärsivällisesti opettaen. Saarnaa sanaa. Kyllä meillä on paljon puheita, mutta kun Jumala siunaisi ja antaisi meille armoituksen ja voitelun, me saisimme saarnata sanaa, mikä läpäisee ihmisten sydämet. Mikä läpäisee niin, että se sana muuttaa ihmistä. Ettei ne ole vaan semmoisia turhanpäiväisiä sanoja. Mä olen sanonut Jumalalle, että sanoja on niin paljon täällä maan päällä. Että mä haluaisin sanoa sanoja, missä on Jumalan voima. Sitä, että Jumala pääsisi muuttamaan ihmisiä. Ei se, että ihmisiä yksin, vaan myös minua. Minäkin tarvitsen paljon muutosta. Paljon on asioita, mitä nyt kun olen ollut sairaana ja nyt rupeaa tuntumaan, että selkä rupeaa jo kestämään.
niin paljon on ollut asioita, mistä Jumala on mulle puhunut, mikä pitäisi palaa poroksi ja tuhkaksi mun elämässäni. Että mä pystyisin kirkastamaan Jumalaa enemmän ja enemmän. Paavali toteaa, että olen kilpailut hyvän kilpailun, juossut päämääräni, uskon säilyttäen. Tästä edestä minulla on tallennettu vanhurskauden seppeli, jonka Herra oikeudenmukainen tuomari antaa minulle sinä päivänä, eikä ainoastaan minulle, myös kaikille niille, jotka rakastavat hänen ilmestymistään. Vanhurskauden seppele. Paavali totesi, että hän on kilpailut hyvän kilpailun. Ja eikö aina voittajille anneta, kun ne olympiavoitosta tulee sieltä maratonistakin, niin voittajan seppele. Jumala on luvannut meille voittajan seppeleen, kun me olemme kilpailunsa päättäneet ja suorittaneet sen hyvin. Meidät kruunataan. Me saamme kruunun eräänä päivänä, kun Jeesus tulee ja vie meidät taivaan kirkkauteen. Meidät kruunataan, koska me olemme kuninkaallista sukua. Voittajan seppeli laitetaan ja laitetaan kruunu meidän päähän. Ja meissähän on, jotka olemme hänen omiaan, on myös se Pyhän Hengen sinetti. Jokaisen Jumalan oman päässä, otsassa on Pyhän Hengen sinetti. Herra sanoo, tämä on sinetöity minulle tämä ihminen. Ja sielun vihollisella ei ole mitään asiaa tähän ihmisen elämään. Me tulemme uskoon. Meistä tulee tavallaan eläviä kiviä. Täällä sanotaankin Pietarin kirjeessä, että tulkaa hänen luokseen, elävän kiven luo, jonka ihmiset tosin ovat hyljänneet, mutta joka Jumalan silmissä on kallis ja valittu. Jeesuksesta sanotaan, tulkaa hänen luokse, elävän kiven luokse. Ihmiset tosin hylkäävät monta kertaa Kristuksen, mutta Kristus on Jumalan silmissä kallis ja valittu. Ja me olemme myös valittuja kuninkaallista papistoa, kuninkaallista heimoa. Me olemme kuninkaan tyttäriä ja poikia. Ja joka ei tule Jeesuksen luokse, niin hän kompastuu, hän kaatuu monta kertaa matkalla. Mutta me Herran omatkin voidaan kompastua ja kaatua. Mutta sanoo, että meidän ei passa jäämään sinne, makaamaan sinne, sanotaan tulee, kun me kompastumme ja kaadumme. Raamattu sanoo, että vanhuskas ainakin 7 kertaa lankea, voi olla, että useamminkin, mutta lukee, että 7 kertaa lankea. Mutta aina hän nousee. Jumalan voimassa hän nousee. Ja kerran kuulin erässä saarnassa semmoisen saarnan, että kun vanhuskas lankee ja rypöö siellä, kun porsaat siellä sikalätissä, ja kun hän sieltä nousee, hän tulee Jumalan voimassa sieltä. Hän rupeaa arvostavaa uskoa enemmän ja enemmän. Mutta en kehota ketään kokeilemaan sitä, koska kaikki ei pääse tielle takaisin. Mutta jotka on päässyt tielle takaisin, heistä tulee todella kiitollisia ihmisiä siitä, että Jeesus antoi kaikki minun syntini anteeksi. Kaikki. Sanohan Raamattu, katso, minä asetan Sionin kulmakiven, valitun ja kalliin, joka häneen uskoo, ei joudu häpeään. Ei meidän tarvitse hävetä uskoon, koska sanotaan, että joka häneen uskoo, ei joudu häpeään. Eräänä päivänä, kun Jeesuksen tuomioistuimen edessä, Jumalan tuomioistuimen edessä olemme, ei meidän tarvitse siellä hävetä. Ei meidän tarvitse punastella siellä.
koska Kristuksen sovintoveri on pessyt kaikki synnit pois ja ne on kertakaikkisesti peitetty. Ne on niin kaukana kuin itä on lännestä ja ne on jupotettu syvälle meren syvyyteen. Ei niitä ole siellä. Te, jotka uskotte, se on kallis, mutta niille, jotka eivät usko, siitä kivestä, jonka rakentajat hylkäsivät, on tullut huippukivi, kompastuksen kivi, loukkauksen kallio, koska he eivät tottele sanaa, he kompastuvat, ja se heidän osakseen on määrätty. Se, jonka rakentajat hylkäsi, on tullut huippukiveksi. Kristuksesta tuli huippukivi, kulmakivi, jonka päällä rakennus seisoo. Ja kun on semmoinen kaari, niin siellähän on se huippukivi, mikä pitää sen rakennuksen pystyssä. Mutta valitettavasti moni hylkää ja sen jälkeen niin Jeesuksesta tulee heille kompastuskivi, loukkauksen kallio. Moni loukkaantuu Jumalan sanaa. Kun he kuulee, että julistetaan Jumalan sanaa, he loukkaantuu siihen sanaa ja he loukkaantuu siihen julistajaan. Miten tuo kehtaskin noin sanoa? Kun todellisuudessa he loukkaantuvat Jumalan sanaa. Ja Jumala on sanonut, että se on heidän osakseen määrättykin, koska he eivät halua noudattaa, eivätkä halua tulla Kristuksen yhteyteen, eivätkä halua elää Jumalan yhteydessä. Mutta Jeesus sanoo meille omilleen, ja toivottavasti minä myös kuulun siihen. Te sen sijaan olette valittu suku, kuninkaallinen papisto, pyhä heimo ja omaisuuskansa, julistaaksenne hänen tekojaan, joka on pimeydestä kutsunut teidät ihmeelliseen valkeuteen. Ennen te ette olleet kansa, mutta nyt te olette Jumalan kansa. Olette armahdettuja, mutta nyt te olette, ennen ette olleet armahdettuja, vaan nyt te olette armahdettuja. Ennen me olimme pimeydessä, ja nyt me olemme siirtyneet valoon, rakkaan pojan valtakuntaan. Ja me voimme julistaa Jumalan pyhiä tekoja. Voihan sen toisetkin julistaa, mutta ei se lähde sydämestä. Se lähtee sydämestä silloin, kun Jeesus siellä asuu. Voihan ihminen, joka ei usko Kristukseen, kertoa myös, että hän on kuullut sellaisia asioita, minä kuulin. Se on korvakuulua, mutta jos ihminen ottaa Kristuksen omaa sydämeensä, se on koettua asiaa. Se ei olekaan enää korvakuulemista. Ihanaa on kuoleman jälkeen meille luvattu. On luvattu uusi taivas ja uusi maa. Jeesus sanoi, että katso uudeksi, minä teen kaiken. Ihan kaiken. Tämä saastunut maapallo, tämä ei tule olemaan meidän asuntomme, vaan siitä tulee ihana paikka, missä Kristus asuu, missä vanhurskaus asuu, missä ei ole syntiä. Jeesus tekee uudeksi kaiken. Jeesus tekee meidän sydämessämmekin työtä, että me saamme elää siellä uudessa valtakunnassa, Jumalan kanssa. Ilmestyskirjassa sanotaan myös, ei sinne pääse mitään epäpyhää, eikä ketään yljetyksen tekijää, eikä valehtelevia, vaan ainoastaan se, joiden nimi on kirjoitettu elämän kirjaan. Ei ketään, joka elää valheellista elämää. Elämä ilman Kristusta on valheellista elämää. Se on vain elämää. Mutta Jeesus sanoi, että joka nimi on Karitsan kirjassa, joka on antanut sydämensä Kristukselle, ja Jeesuksen sovintoveri on voimassa hänen elämässään, niin hänen nimi on
Karitsan kirjassa, elämän kirjassa. Ja eräänä päivänä elämän kirjat avataan. Onko siellä sinun ja minun nimi? Autuaat ne, jotka pesevät vaatteensa, että heillä olisi oikeus elämän puuun ja että he pääsisivät porteista sisälle. Porteista sisälle pääsee kaikki Kristuksen omat. Se on Jumalan armoa. On meidän elämässämme ollut mitä tahansa. Ei ole niin suurta syntiä, ei ole niin pahaa tekoa. Me ei ole voitu tehdä niin pahoja tekoja. Ainoan pyhän hengen pilkkamista varoitetaan. Ettei Jeesuksen veri puhdistaisi, ettei Jumalan armo koskettaisi meitä, aivan jokaista. Ja tänä iltana on järein sellainen päivä, jolloin Jumalan armo voi koskettaa aivan jokaista. Jokainen, joka kokee, että mä en ole kuullut tähän joukkoon vielä, minä en ole vielä taivaan kansalainen, niin voi avata sydämensä ja sanoa, Jeesus, tule minun sydämeeni asuun. Uskoon tulo on niin yksinkertaista, mutta siitä vaan on ihmiset tehnyt niin monimutkaista. Anna minun syntini anteeksi. Minun isäni huusi viimeisillä minuuteilla. Hän eli erittäin jumalattoman elämän. Mutta viimeisillä minuuteilla, paaressa pihalla hän huusi, Jumala, anna kaikki minun syntini anteeksi. Muutaman minuutin päästä hän oli iankaikkisuudessa Jumalan luona. Joku sanoi minulle, että eihän se osannut käyttää oikeita sanoja. Ei se huutanut Jeesusta, vaan sanoi Jumala. Mutta kun kolmiyhteinen Jumala, isä, poika ja pyhä henki on sama paketti. Jos ei hän sillä hetkellä osannut tarttua meidän mielestä oikeisiin sanoihin. Mutta minä olen sitä mieltä, kun hän puhuisi, Jumala, anna minun syntini anteeksi. Minä eräänä päivänä näen hänet taivaan kirkkaudessa. Mutta ei lasketa tätä elämäämme niin pitkälle, että viimeisillä minuutilla huudamme Jumalan puoleen, koska me emme tiedä, onko meillä enää mahdollisuutta, vai onko armon aika mennyt ohitse. Siksi on tärkeää silloin, kun me kuulemme Jumalan kutsuja, Jumalan äänen, on tärkeää, että me sinä päivänä tartumme siihen Jumalan armoon ja rakkauteen kiinni. Kristuksen sovintotyöhön kiinni. Jumala teitä kaikkia siunatko. Ja ennen kuin laulamme yhdessä tältä keltaisesta kirjasta 29, ehkä te osaatte, niin minä luen tästä pienen pätkän. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinun ei järky, eikä minun rauhanliittoni horju, näin sanoo Herra. Älä pelkää, minä olen sinut lunastanut, minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Olkaa turvallisella mielellä, sillä Herra sanoo kaikille katuville. Vaikka teidän syntinne ovat verenpunaiset, tulevat ne valkeiksi kuin lumi. Vaikka ne ovat purppuranpunaiset, ne tulevat valkeiksi kuin puhdas villa. Jeesus sanoo, ystäväni, ole rohkealla mielellä, sinun syntisi annetaan anteeksi. Jumalan palvelijana julistan sinulle tämän synnin päästön Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Raamattu vakuuttaa, että mikään kadotustuomio ei kohtaa niitä, jotka ovat Kristuksen Jeesuksen omia. Ja nyt laulu 29, ihmeinen Kristus. Yeah.
kaiken saa jättää juurelle ristin. Sitkeä sinä, avutonna, tuota meitä kasvojaan peitä, tuo paimen meillä armahtava. Suurta on olla juurella ristin syvissä. Jeesuksen luokse murheinen saa langenneet nostaa, heikkoja kantaa, ihmeinen voima vapahtajan. Ihmeinen risti pelastuspaikka, verinen risti vapahtava. Iloitse siitä, voi sielu kiittää, armon kun tämän lahjaksi saa. Tämä on minun uskoon tullut laulu 24.3.95 Nurmeksen helluntaiseurakunnassa. Mä kuulin tämän illalla noin 9:30 aikaa, kun olin pyytänyt Jeesukselta syntini anteeksi. Julistettiin synnin päästö ja mä olin siellä lattialla aika kauan pitkällä. Ja mä nousin sieltä lattialta, mä luulin, että on taivaassa, iso kuori lauloi tätä laulua. En mä ollut taivaassa, vaan siellä lattialla. Sinä iltana mä tulin elävään uskoon. Siihen asti mä olin jonkunlaisessa uskossa, mutta silloin Jumalan henki valtaisi mut kokonaan. Ja mä sain rohkeuden julistaa tätä evankeliumia. Ja nyt Erkki tulee tähän hieman rukoilemaan ja vähän kertoo jotakin Jumalan armosta. Hän on kokenut Jumalan armoa varmasti ja hän hieman kertoo. Ja minä sitten topputan, jos menee yli puolen tunnin. Ei ole kovin kiinni. Eikö yli mennä? Puolen yö. No joo. Sekunti kellolla otetaan aika. Mistä me ensimmäistä saa? 12 aika jo pitää sopettaa. Joo, suunnilleen. Hyvä. No niin, on taas ihana olla teidän kanssa pitkästä aikaa täällä ja tahtoo nuo harrastukset sotkea näitä vähän se. Ettei ole keritä joka paikkaan, kun on vanhaksi tullut ja hittaaksi. Niin. Mutta se on valtava ihana, että Jeesus on sama tänään, eilen tänään ja iankaikkisesti. Meillä ei ole minkäänlaista kadotustuomion pelkoakaan, kun meillä on usko Jeesukseen. Ja niin kuin Eilakin jo sanoo sitä, että tuntuu niin joskus aralta ja huonolta, mutta eihän se ole siitä kiinni, miten me onnistutaan, vaan se, mikä on Jumalan tahto. Ja jos me ajatellaan sitä Jumalan suunnitelmaa ihmiskuntaa kohtaan, kuinka valtava tuo rakkaus on ja armo, mikä on, kun ajatellaan, että Jumala Jeesuksen kanssa keskusteli siellä taivaassa, että lähtisitköhän sinä ja menisit sovittamaan tuon maailman synnyt. Ei ollut mitään muuta tietä kuin Jumala tuli ihmiseksi, eli puhtaan elämän. No tämän hyvin monta kertaa sanonut, mutta sinne taivaaseen ei ole muuta tietä kuin Jeesus tie. Ja se on tehty niin yksinkertaiseksi kuin ikänä voi olla. Ei auta teot, ei auta hyvyys, vaan se, että meillä on usko Jeesukseen.
Luotetaan siihen Jumalan ihmeelliseen sovitustyöhön, minkä Jeesus tuli tekemään viattomana ihmisenä, suostu pilkattavaksi. Uskonnollinen maailma, joka on tänäkin päivänä se, joka kaiken eniten sotkee elävää uskoa Jeesukseen. Ollaan mukaan niin hyviä, että ja täytyisi olla hyvä, että pelastuu ja arvostellaan niitä toisia, että kun tuo on tuommoinen. Mutta kun Jeesus tuli, antoi henkensä. Ajatelkaa rakkaat ystävät, se temppeli esirippu, joka oli pudottu niin vahvaksi. Ei se periaatteessa voinut revetä mitenkään. Mutta siinä hetkessä, kun Jeesus antoi henkensä. Se repes ylhäältä alas asti. Ja mitä se esirippu merkitsi ennen Jeesuksen tuloa? Kaikkein pyhimpään ei ollut tietä kuin yksin ylimmäisellä papilla ja vain kerran vuodessa. Mutta kun temppeli esirippu repes ylhäältä alas, niin tie aukesi Isän sydämelle. Kun Jeesus huuti, se on täytetty, niin laki tuli täytetyksi ja tie aukesi Isän sydämelle. Ja meidän syntivelat maksettiin ristillä. Niin voiko suurempaa arvoa ja rakkautta olla kuin tuo sovitustyö? Ja meillä on vain yksi ainoa tehtävä, uskoa se, mitä Jeesus teki meidän puolesta. Hän tuli ja syntyi neitseestä. Se on valtava erikoisuus. Ei ole muita tapauksia kuin yksi Jeesus. Ja ei ole ketään muuta ihmiseksi tullutta, joka ei tehnyt syntiä kuin Jeesus. Ja meitä ei voinut sovittaa kukaan muu kuin synnitön. Ihmiseksi tullut Jumala. Mutta eihän se siihen jäänyt se homma. Tässä oli meidän lunastus. Mutta tuo rakkaus meni kaiken yli, että hän nousi ylös. Ja hän elää. Ja ajatelkaa, hän, kaikki valtias Jumalan poika Jeesus, rukoilee Isä oikealla puolella sinun ja minun puolesta. Ja hänen kautta Jumala näkee meidät puhtaana, ei millään meidän tekoistamme, vaan Jeesuksen sovitustyö, hänen verensä kautta, hänen lunastuksensa kautta. Me olemme puhtaat, sovitetut hänen edessään. Ja meillä on hebrealaiskirjeen ilmoituksen mukaan lupa tulla uskalluksella häneen eteen. Ja ajatelkaa, miten sinne pitäisi olla helppo tulla. Hän tietää sinun ja minun ajatukset. Hän tietää joka sanan. Hän tietää, missä me ollaan. Ja hänen tahto on, että sinä ja minä pelastutaan ja ollaan kerran taivaassa. Miten valtava sanoma on Jeesuksessa. Ja se on vielä niin ihana sanoma Jeesuksessa hänen armostaan, että meillä ei edes tarvitse arvostella toisiaan. Siitäkin me saamme olla vapaat. Ja jos satutaan siinäkin kompastumaan, joka on niin helppo, niin jälleen saadaan kipittää Jeesuksen luokse se sovinto veren tykö. Ja pyytää ja sanoa, että auta kun minä ja anna anteeksi, kun mä taas lankesin. Ja jos käy niin, että ei vieläkään kestetä, niin me on taas lupa tulla sinne. Ja kun Jeesus itse sanoi, kun Pietari kysyi, että kuinka monasta tulisi antaa anteeksi, niin sanoi, Pietari kysyi, että ihanko 7 kertaa, niin Jeesus sanoi, että ei. 7 kertaa, vaan 7 kertaa 70. Eli joka päivä sen 490 kertaa, kun annetaan anteeksi sydämestämme, niin ei kovin pitkiä aikoja kerkiä taakkaa kantaa sydämellä. Eikö ole valtava asia? Mutta tuossa äsken, kun katsoin tätä Raamattua, kun tuohon tulin, ja totta kai aina silloin teillä on jossakin muualleen katsoin, tämä ainut kerta onneksi oli, kun tämä oli rakas kirja tämä Raamattu. Niin täältä tuli roomalaiskirjeen 5. luvusta tämmöinen paikka. Koska siis olemme uskosta vanhurskaiksi tulleet, niin meillä on rauha Jumalan kanssa, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Eikö sanota selvästi, mitä kautta me on saatu Jumalan rauha? Jeesuksen, Kristuksen kautta. Ja voi että kun tuo sielun vihollinen on semmoinen ihme, että se muistaa ne meidän kaikki lankemukset aina. Mutta minkä Jeesuksen veri on pessy, niin ne ei ole Jumalan kirjassa. Sieluvihollisen kirjassa ne on, mutta ei Jumalan kirjasta. Hänen armonsa kautta me olemme vapaat. Ei tekojemme kautta. Niin kuin Efesolaiskirjassa sanoo, että armosta te olette pelastaneet, ette tekojen kautta. Se on Jumalan lahja. Paljonko jää meidän tekoksi? Ottaa lahja vastaan. Ei yhtään enempää. Ja se on valtava turva Jumalassa.
jonka kautta myös olemme uskossa saaneet pääsyn tähän armoon, jossa me nyt olemme, ja meidän kerskauksemme on Jumalan kirkkauden toivo. Meillä on valtava toivo Jumalassa. Ja jälleen sanon kerran sen, että mitä Job tuumas, kun kaikki on mennyt, että minä tiedän, minun lunastajani elää. Ja meidän on jokaisen hyvä sanoa, minä tiedän, minun lunastajani Jeesus elää. Ja hän on siellä isän oikean puolella rukoilemassa meidän. Ja meidän vihollisemme kyllä syyttää. Varmasti aina meidän kanssamme. Ja sitten vielä täältä tämä paikka tuolta kuudennesta jakkeesta eteenpäin. Sillä meidän vielä ollessamme heikot kuoli Kristus oikeaan aikaan jumalattomien edestä. Tuskinpa kukaan käy kuolemaan jonkun vanhuskaan edestä, hyvän edestä, joku mahdollisesti uskaltaa kuolla. Mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus, kun me vielä olimme syntisiä, kuoli meidän edestämme. Paljoa ennemmin me siis nyt, kun olemme vanhuskautetut hänen veressään, pelastumme hänen kauttansa vihasta. Sillä jos me silloin, kun vielä olimme Jumalan vihollisia, tulimme sovitetuksi hänen kanssaan hänen poikansa kuoleman kautta, paljoa ennemmin me pelastumme hänen elämänsä kautta nyt, kun olemme sovitetut. Niin meillä on aivan käsittämätön kiitoksen aihe hänen armostaan, hänen rakkaudestaan, hänen sovituksestaan. Ja kun tässä ajassa on niitä päiviä, jolloin ei, on pikkusen pilvistä ja joskus ukkonenkin jyrisee ja myrsky palaa, niin meidän tulee silloinkin tietää, minun lunastajani Jeesus elää. Ja hän on minun kanssani. Tuntuu miltä tuntuu. Onneksi ei ole tunteista kiinni, vaan että minä tiedän, Jeesus on minun kanssa. Ja hän ei jätä. Ja ihan kun ajatellaan tuota Jumalan suuruutta ja voimaa, kun tuolta ajeli sitten Puolangalta Pudasjärvelle sitä tietä. On ankeita näkymää. Suuria alueita mehtää on nuria poikki ja tältä muutamasta 10 sentistä 3 metriin kantuva ja kaikki nuri. Satoja hehtaaria. Ihan hirveä. Jumala näyttää voimansa, että pikku puhallus häneltä, niin puut on kuin tulitikkuja. Meillä on suuri Jumala. Ei hän näytä sitä vihassansa, vaan hän näyttää, että etteikö te pikku ihmiset ymmärrä, että minä olen suuri pyhä Jumala. Minä rakastan teitä. Tulkaa minun luokseni, minulla on paljon armoa ja anteeksi antamusta. Se on niin kuin jonkun kauhean taistelujen jäljiltä. Olen 30 kilometrin matkalla suuria alueita. On aivan kuin taistelu tannelta. Mehtä on silippuna ja se on kuulemma Oulusta itärajalle asti. Kymmeniä tuhansia hehtaaria. Mutta surkea näkyy, mutta kertoo, meillä on suuri Jumala. Me olemme pieniä ihmisiä. Ja meidän tulisi kunnioittaa Jumalaa. Jumalan pelko on sitä, että me kunnioitamme häntä. Ja haluamme kulkea hänen tahtonsa tietä. Ja voi kun jos joku kuuntelee, jolla ei ole vielä usko Jeesukseen, niin minä oikein sydämestäni rukoilen, että sinulle ei tule uni ennen kuin sinä päätät ottaa Jeesuksen sydämen, hänen armostaan ja hänen rakkaudesta. Siunausta kaikille ja Jorma jatkaa sitten. Ei mennyt ihan puoleen. Eikö mä pelkäsin, jos se jatkaa yhden jakeen, niin sitten alkaa minun saarni. Roomalais 5. Hän 10 lopetti ja minä 11 jatkain. Tästä me olemme riemuissamme. Jeesus Kristus on kuollut meidän syntiemme tähden ja näin tehdyt meistä Jumalan lapsi. Ja oli jatkoa siihen Erkin puheeseen. Nyt mennään vähän eteenpäin tuota samaa 5. lukua. Mikä valtava ero olikaan Aadamilla ja Kristuksella, jota Aadam eräänlaisena ennakkokuvana vastaa? Ja mikä ero onkaan ihmisen synnin ja Jumalan anteeksiantamuksen välillä?
Aatamin lankemus toi kaikille kuoleman, mutta Jeesus Kristus anteeksi antamuksen. Jumalan hyvyyden ja armahtavaisuuden tähden Aatamin synti toi kuoleman rangaistuksen kaikille. Kristus taas pyyhkii pois rikkomukset ja antaa ikuisen elämän. Aatamin synti sai aikaan sen, että kuolemasta tuli kaikkia hallitseva kuningas. Mutta niiden elämää, jotka ottavat vastaan Jumalan lahjan, anteeksi antamuksen, armahduksen, hallitsee Jeesus Kristus, joka on voittanut kuoleman. Niin kuin Aadamin synti toi kuoleman rangaistuksen kaikille ihmisille, niin Jeesuksen teko, hyvä teko, sai aikaan sen, että Jumala omasta puolestaan on valmis hyväksymään kaikki ihmiset yhteytensä ja antamaan heille elämän. Aadamin tottelemallinen tähden kaikista ihmistä tuli syntisiä, mutta Kristuksen kuuliaisuuden tähden he saavat anteeksi ja kelpaavat Jumalalle. Käskyt annettiin siksi, että kaikki ymmärtäisivät, kuinka perusteellisesti he olivat epäonnistuneet Jumalan lakien noudattamisessa. Mutta mitä selvemmin me näemme syntisyytemme, sitä paremmin myös tajuamme Jumalan armon runsauden saadessamme anteeksi. Aikaisemmin synti hallitsi kaikkia ihmisiä ja vei heidät kuolemaan. Nyt hallitsee armahtava Jumala. Hän ottaa meidät lapsikseen ja antaa meille ikuisen elämän Jeesuksen Kristuksen Herramme tähden. Onko meidän sitten jatkuvasti tehtävä syntiä, että Jumalan osoittaisi meille yhä enemmän hyvyyttään ja anteeksi antamustaan? Ei tietenkään. Miksi tekisimme tahallamme jatkuvasti syntiä, kun kerran olemme päässeet osalliseksi uudesta elämästä? Muistattehan toki, että synnin valta murtui meihin, kun meidät liitettiin kasteessa Jeesuksen Kristukseen. Hänen kuolemassaan meidän turmeltunut minämme menetti ylivaltansa. Kasteessa meidän vanha syntiä rakastava minämme haudattiin Kristuksen kanssa. Ja koska Isä Jumala herätti ihmisellä voimallaan Kristuksen kuolleista, mekin saamme elää uutta elämää hänessä ja hänen kanssaan. Me ja Kristus olemme yhtä, me kuolimme hänen kanssaan. Nyt olemme osallisia hänen uudesta elämästään ja kerran nousemme kuolleista niin kuin hän. Ja meidän vanha minämme ristiinnaulittiin Kristuksen kanssa, jotta emme enää olisi synnin hallittavana, emmekä synnin orjia. Koska olemme kuolleet synnille, sillä ei ole ylivaltaa elämässämme. Vanha syntiä rakastava minämme on kuollut Kristuksen kanssa, ja niin uskomme saavamme myös elää ikuisesti hänen kanssaan. Jeesus nousi kuolleista, eikä hän enää koskaan kuole. Kuolemalla ei ole enää hänen valtaa. Hän kuoli kaikkien puolesta murtaakseen synnin vallan, ja nyt hän elää ikuisesti Jumalalle. Pitäkää siis tekin itsenne synnille kuolleena ja eläkää Jumalalle Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme tähden. Ollessanne synnin orjia ette piitanneet Jumalasta, ja mitä siitä oli seurauksena? Ilmeisestikään ei mitään hyvää, koska nyt teitä hävettää muistellessakin sitä, mitä silloin teitte. Sellainen elämä päättyy ikuiseen kuolemaan, eli ikuisen eroon Jumalasta. Mutta nyt olette vapaat synnistä, synnin vallasta, olette Jumalan palvelijoita. Te elätte Jumalan tahdon mukaan ja saatte ikuisen elämän. Synnin palkkahan on kuolema, mutta Jumala antaa lahjaksi ikuisen elämän Herramme Jeesuksen Kristuksen tähden. Nyt Eeva tulee tänne laulamaan jonkun laulun. Sitten hän loppuun rukoilee, että jokainen siellä, joka kuuntelee tätä Eevan rukousta, yhtyy siihen ja saa syntinsä anteeksi ja pääsee eräänä päivänä taivaaseen. Elon toisella puolen rantaa,
näkyi ihana kirkkauden maa. Sieltä usein mun korviini kantaa, hellääni hän mua rakastaa. Hän rakastaa rakkaudellaan, on rakkaus se todellinen. Oisko parempi maailmassa olla, tuska pettymys on ikuinen. Liekin keskeltä kuuluu ääni, niin tuskaisa pettynyt tuo. Oi jos eloni takaisin saisin, niin jo rientäisin Jeesuksen luo. Hän kutsui, mua mestari kutsui, mä muistan niin selvästi sen, vaan muistoksi kutsu tuo jäikin, nyt jo myöhäistä saapua on. Oi mun ystäväin vielä tänään, sä valitse elämäntie. Voitko nauraen pilkaten käydä elon toiselle puolelle tien? Näetkö rannalla Jeesuksen armaan? Näetkö kätensä arpiset nuo? Et milloinkaan petyssä varmaan noihin käsiin, jos elämäs tuo. Tänä iltana on hyvin selvästi tuotu Jumalan tie ja Jumalan tielle lähteminen ja mitkä ihanuudet siinä on ja kun valitaan Jeesus. Että hyvin selkeästi on varoitettu myös sitä tulevasta elämästä, jos ei valitse Jeesusta. Että et ole nyt epäselvä näissä asioissa, jos olet näitä puheita kuunnellut. Ja sinä olet vastuussa Jumalan edessä, mitä olet kuullut. Sillä me vastaamme, mitä me teemme, mitä me kuulemme, miten me otamme sen vastaan. Että sinun on nyt vastuu. Ja luen täältä Raamatussa tähän lauluun liittyvän. Tämä on Luukas 16, 19. Oli rikas mies, joka pukeutui purppuran ja hienoihin pellava vaatteisiin. Ja eli joka päivä ilossa loisteliaasti. Mutta eräs köyhä nimeltä Lasarus makasi hänen ovensa edessä täynnä paiseita. Ja hän halusi ravita itseään niillä muruilla, jotka putosivat rikkaan pöydältä. Ja koiratkin tulivat ja nuolivat hänen paiseitansa. Niin tapahtui, että köyhä kuoli ja enkelit veivät hänet Abrahamin helmaan. Ja rikaskin kuoli ja hänet haudattiin. Ja hän nosti silmänsä Tuonelassa vaivoissa ollessaan ja näki hän kaukana Abrahamin ja Lasaruksen hänen helmassaan. Ja hän huusi, sanoi, isä Abraham, armahda minua, lähetä Lasarus kastamaan sormensa pään veteen ja jäähdyttämään minun kieltäni, sillä minulla on kovaa tuska tässä liekissä. Mutta Abraham sanoi, poikani, muista, että sinä eläissäsi sait hyväsi ja Lasarus samoin sai pahaa, mutta nyt hän täällä saa lohdutusta, sinä taas kärsit tuskaa. Ja kaiken tämän lisäksi on meidän välillemme ja teidän vahvistettu suuri juopa, että ne, jotka tahtovat mennä täältä teidän luoksenne, eivät voisi, eivätkä ne, jotka siellä ovat päässeet yli meidän luoksemme. Niin hän sanoi, niin minä siis rukoilen sinua, isä, että lähetät hänet isäni taloon, sillä minulla on 5 veljeä todistamaan heille, etteivät hekin joutuisi tähän vaivan paikkaan. Mutta Abraham sanoi, heillä on Mooses ja profeetat, kuulkoot niitä. Niin hän sanoi, ei isä Abraham, vaan jos joku kuolleista menisi heidän tykönsä, niin he tekisivät parannuksen. Mutta Abraham sanoi hänelle, jos he eivät kuule Moosesta ja profeettoja, niin eivät he usko, vaikka joku kuolleista nousisi ylös. Niin, jos joku kuolleista, Lasarus oli kuollut ja oli monta päivää siellä haudassa, ja sitten Jeesus herätti hänen. Mutta uskoiko nämä ihmiset? Ei. Siellä ruvettiin miettimään, että Lasaruskin pitää tappaa. Ajatelkaa, hänetkin pitää tappaa.
näin ihminen voi olla kova. Ja tässä kun katsotaan tätä, niin nosti silmänsä, se näki siellä ja vaivoissa olossa. Hän näki Abraham ja Lasar ja hän huusi. Ja jopa tuli hätä omista veljistään. Ensin pyysi, että saisi vähän vettä siihen omaan tuskaansa, mutta kun sitä ei tullut eikä annettu, niin yritti, että niitä veljiä pitäisi varoittaa. Sinne pitäisi Lasaruksen mennä ja kertoa evankeliumi, että hän uskoisivat. Mutta ei siihenkään, sanottiin vaan, ei he usko, vaikka joku kuolleistakin nousisi. Mutta heidän tulee uskoa Jumalan sanaa, mitä on sanaan kirjoitettu. Ja onhan tapauksia, olen lukenut kirjoista maailmalla, en tiedä niin Suomessa, että on ihminen ollut kuollut ja sitten on noussut. Mutta ei se ole suurempaa herätystä siihen läheiseen yhteisöön antanut. Vaikka hän on siitä kertonut ja puhunut ja niin edelleen, että näin se on ihminen typerä. Sanon typerä, ei usko Jumalan sanaa, ei usko miten on kirjoitettu, vaan kaikelle muulle antaa aikansa, rahansa, huville, ilolle. Aivan niin kuin tämä rikas mieskin, sanotaan, että hän eli ilossa loisteliaasti. Joka päiväinen ilo oli tärkeä ja raha ratkaisi hänen elämänsä. Kyllä hän tiesi parannuksesta, kun hän tässä sanoi, että jos ne sitten tekisivät parannukset hänen veljensä. Hänkin oli kuullut sanoman, mutta hän ei ottanut sitä vastaan. Että näin ystäväni sinäkin, jos et ota evankeliumia vastaan, niin tässä on sinun lopullinen paikkasi. Sitä ei kukaan haluaisi, että kukaan sinne joutuisi, ei jopa pahin vihollinenkaan, ei. Vaan se on sellainen paikka, että sinne sitä ei ole ensinnä ihmiselle tarkoitettukaan, mutta kun ihminen lankesi ja itse valitsi sen Jumalan tahdon rikkomisen, niin sitten kävi näin, että Jumala armahtakoon meitä, armahtakoon sinua, jos et vielä ole Jeesusta ottanut elämääsi. Hän rakastaa sinua, hän etsii sinua, hän kutsuu sinua. Ja hyvin selkeästi on tänä iltana tullut, että me voimme hänet löytää hyvinkin pian, kun pyydämme vain syntejämme anteeksi ja haluamme luovuttaa elämämme hänelle, lähteä Jeesusta seuraamaan ja ottaa sanan todesta. Ja emme häpeä ihmisten edessä Jeesusta, vaan ja Jumala antaa siihenkin voiman, ettemme enää häpeää, niin kuin tänä päivänä monta kertaa maailman ihmiset, niin eihän siellä saisi Jeesuksesta puhua, eikä Jumalasta puhua, eikä näin edelleen. Ja vähän hävetään, jos joku uskaltaa suussa aukasta, mutta sitten kun ihminen tulee uskoon, niin nämä tulee luonnolliseksi asiaksi, että minä kerron hänestä, minä puhun hänestä, minä laulan hänestä. Ja niin edelleen. Ja sinustakin tulee uusi luomus. Uusi luomus Kristuksessa. Sinäkin rakastut Jeesukseen ja sinunkin osasi on kerran sitten siellä taivaassa. Ja eihän meille kovin pitkä tämä matka täällä ole. Minä ainakin jo niitä viimeisiä vuosia varmaan tässä käyn. En tiedä, tai päiviä, tai ei tiedä. Että ihmiselämä on loppujen lopussa lyhyt iankaikkisuuteen verrattuna, joka ei lopu koskaan. Ajattelepa ystäväni, ikuisuus ei lopu koskaan. Että se on niin lopullinen, että jo pitäisi oikein tehdä valinta, tehdä ratkaisu, tehdä laskelma. Tee elämässäsi laskelma, mikä kannattaa. Ja miten kannattaa, niin sinä tulet valitsemaan Jeesuksen. Vaikka sinä voit ajatella, niin kuin joku ajattelee, että minun pitää siitä luopua ja siitä luopua. Mutta sinä saat tilalle. Jeesuskin sanoi niille opetuslapsille, kun ne kysyivät, että mitäs me saadaan, kun me olemme sinua lähteneet seuraamaan. Niin
Jeesus sanoi, että joka on evankeliumin tähden luopunut isästä, äidistä, veljistä, maatiloista, hän saa satakertaisesti tässä ajassa isiä, äitejä, veljiä ja sitten lopullisesti se iankaikkisen elämän ystäväni. Sinua kutsutaan näin ihanaan perintöön, näin ihanaan päämäärään, että tee valinta, Jeesus rakastaa sinua, ja olen kuullut, että moni on voinut yksin ollessaankin ottaa Jeesuksen vastaan ja sitten on lähtenyt hengellisen tilaisuuden ja halunnut siellä vielä julkisen ratkaisun tehdä, että kestää se valinta ihmisten edessä, niin kuin sana sanoo, että sydämellä uskoin tulla vanhuskaaksi ja suulla tunnustaa pelastutaan, että siinä saa sitä iloa ja varmuutta, kun suussa aukaisee, että olen Jumalan lapsi ja olen matkalla taivaaseen. Ja Jumala on luvannut joka päivä olla meidän kanssamme, joka päivä johdattaa, niin ei tarvitse ajatella, että kestänkö minä vuoden, kestänkö viikonkaan, mutta tänä päivänä Jeesus auttaa ja huomisesta ei tarvitse edes huolehtia. Herra auttaa joka päivä sinuakin, Herra auttaa. Ja niin kuin olemme kuulleet, että jos vanhuskas lankeaa, niin hän nousee jälleen. Että olemme tällaisia puutteellisia ihmisiä ja kun luemme Raamattua, niin on siellä tällaisia tapauksia, että vanhuskas on langennut, mutta hän on noussut. Hän on tehnyt parannuksen ja hän on voimakkaampana sitten lähtenyt julistamaan Jumalan sanaa ja niin kuin, että hän ymmärtää vielä suurempana armona tämän, että seuraa Jeesusta ja saa olla hänen omansa ja hänen lapsensa. Että ystäväni, mieti, tee valinta, ratkaisu, ota Jeesus vastaan. Jeesus rakastaa sinua, hän kutsuu sinua, hän etsii sinua. Että kun vain sinä vain nöyryt ja tunnustat syntisyytesi, rikkinäisyytesi, tunnustat hänelle ja sellaisenaan tulet Jeesuksen luokse, niin hän ottaa sinut vastaan, aivan niin kuin se tuhlaajan poika. Hän teki parannusta jo siellä lähtiessä ja sitten isän edessä teki parannusta, niin isä otti hänet avosylin vastaan, niin sinutkin otetaan avosylin vastaan. Sinulle annetaan sormus ja annetaan uudet kengät ja uusi puku ja oikeus olla Jumalan lapsi. Ja menneisyys pyyhitään pois ja sinä saat voiman uuteen elämään ja Jumala armossaan pyyhkii sen menneisyyden ja antaa sinulle anteeksi ja uuden mahdollisuuden aloittaa aivan kuin alussa uutena ihmisenä. Niinhän se on. Uutena ihmisenä aloitetaan sitten kun tullaan uskoon, että Jeesus rakastaa sinua ja haluaa sinut, että sinä voit siellä kotisohvallasi vaikka nostaa Jumalalle käden ylös ja sanoa, tässä olen, ota minut vastaan, anna minun syntini anteeksi, tule minun elämääni, minä teen parannusta sinun kasvoisi edessä ja voit tunnustaa sinne Jumalalle syntisi ja taakkasi ja kaikki, purkaa ne hänelle siinä. Vaikka yksin ollessa, jos ei siinä toista uskovaa ole sinun lähelläsi. Ja sitten mene jonkun uskovan luokse ja sano, rukoillaan, minä olen tehnyt ratkaisun, rukoillaan, että se kestäisi. Ja kun luvin erästä kirjasta, niin siinä oli aika syvällä oleva tämä ihminen ja hän yksin teki tämän valinnan ratkaisun ja sitten meni seuroihin ja siellä pyysi puolestaan rukousta, niin hän pääsi ihanasti tielle ja niin sinäkin pääset. Sinuakin rakastetaan, taivastielle kutsutaan, valitse Jeesus. Älä jää niin kuin tämä rikas mies, eli ilossa loisteliaasti ja ajatteli, että no, minäpä tässä kuulin niin kuin ennenkin. Mutta tämä köyhä mies, hän riippui Jumalassa kiinni, vaikka oli köyhyyttä ja koirat oli hänen ystäviensä, mutta hän peri taivaan. Hän peri taivaan, että Jeesus rakastaa sinua. Joo, ja jos me tässä käymme sitten rukoukseen, niin nosta siellä omassa kodissasi käsi Jumalan puoleen, niin me
Me siunaamme sinua Jeesuksen nimessä. Herra kallis, sinä tunnet tämän illan kuulijat. Jos siellä on joku, joka tekee parannusta koko sydämesi, niin anna hänen kokea, kuinka taivas laskeutuu hänen yllensä. Ja Jeesuksen nimessä ja veressä saamme oikein julistaa hänelle anteeksi antamusta. Jeesuksen nimessä ja veressä ja uudesti synnytä hänet siellä Jumalan lapseksi. Kiitos Jeesus, sinä rakastat häntä, sinä kutsut, sinä kuolit hänen syntien edestä, että hänelläkin on mahdollisuus ikuiseen elämään. Kiitos sinun rakkaudestasi, kiitos sinun armostasi, siunaa kuulija, siunaa. Herra, kiitos Jeesus, siunaa jokainen uskova. Uskoville on tullut paljon sanaa tänä iltana. Siunaa heidätkin kuulijat Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että saamme uusina luomuksina jälleen lähteä sinua seuraamaan. Ja nähdä Herra, että sinä olet auttanut tähän hetkeen asti ja autat siihen asti, kunnes meidän pääsin päivämme saapuu ja me pääsemme taivaan kotiin. Ole kiitetty Isä, Poika ja Pyhä Henki Jeesuksen nimessä. Amen. Tässä on tällainen rukouspyyntö yhden särkyvän perheen puolesta. Rakas Jeesus, sinä näet tämän särkyvän perheen, Herra. Herra, sinä olet voimallinen ilmestymään, Herra, hänen tämän perheen kohdalla. Jeesuksen nimessä me asetamme hänet sinun alttarillesi. Ja tänä päivänä tuli mulle viesti. Yksi henkilö on tipahtanut 3 metriä alas ja oikea tai jalka, nilkka on murtunut ja Ouluun on menossa leikkauksille. Herra, sinä näet tämänkin ystävän. En tiedä, kuka hän on, mutta Herra, sinä voit häntä kohdata ja antaa hänelle armon, mitä hän tarvitsee tässä tilanteessa. Ole ylistetty, Isä, Jeesuksen nimessä. Ilmesty hänelle. Kiitos, Jeesus, että sinä rakastat häntä ja säästit, ettei hänelle vielä pahempaa tapahtunut, Herra. Sillä jos sieltä tipahtaa, siinä voi henkikin mennä. Kiitos, Jeesus. Siunaa, Isä, Jeesuksen nimessä. Kiitos Herralle, että hän kuulee meitä. Herra taivaallinen Isä, kuule meitä poikasi Jeesuksen nimessä. Tapahtukoon sairauden parantumisen kohdalla Jumalan täydellinen tahto. Kiitos Jeesus, olet sama eilen, tänään ja ikuisesti. Sinä parannat vielä tänäänkin. Nyt rukoilemme erikoisesti sairaiden puolesta. Me rukoilemme täällä. Ja sinä voit laittaa käteesi siellä, missä olet, sairaankohdan päälle. Koska Raamattu sanoo, kuka saa rukoilla niin kuin sairaisten puolin, joka uskoo. Me uskomme täällä Jeesukseen, Kristukseen. Meitä on täällä 12 henkeä. Ja varmasti monella on sairautta. Ja kun nostat käteesi, niin me rukoilemme sen sairauden puolesta. Me emme todella paranna, mutta siellä on sanottu, että Jumala voi käyttää meitä välikappaleena. Minä itse parannuin jalkasaudesta 3 vuotta, oli jalat varsinkin yöllä tosi kova kipu niissä ja nyt on ollut 2 kuukautta terve. Että Jumala vielä parantaa tänäkin päivänä. Hän on sama Jeesus eilen, tänään ja ikuisesti. Herra, näet kaikki ystävät täällä Kuhmossa, tässä salissa. Koko Suomessa, Afrikassa ja Amerikassa, missä kaikkialla tätä kuunnellaan. Herra, mä pyydän nyt, että joka kääntyy nyt sinun puolesi omassa sairaudessa, niin Herra, kosketa häntä parantavalla voimalla. Herra, anna tapahtua sinun hyvä tahtosi, koska sinä kannoit kaikki, siis kaikki sairaudet ristin puulle ja sinun haavasi kautta me olemme parantu. Herra, mä pyydän tämmöistä armoa meidän kohdallamme. Mutta ennen kaikkea mä pyydän pelastusta. Että me ymmärtäisimme, että tärkeintä on saada synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Se on tärkein asia päästä niin kuin synnistä eroon ja päästä taivaaseen. Koska ihminen voi mennä vähän sairaana Jeesuksen veren
kautta saanut synnit anteeksi, mennä taivaaseen, mutta hän voi mennä myöskin terveenä ilman Jeesusta kadotukseen. Herra, mä en ymmärtää tämä, että mikä on tärkeintä, saada synnit anteeksi, mutta Herra, sinä voit myöskin parantaa. Ja kaikki kunnia tulee Jeesus sinulle. Nyt Lea vetää tämän yhteen ja sanoo loppukaneetin. Kiitos kaikille ihanista sanoista ja puheista. Jeesus on Herra ja vie meidät perille ja antanut meille tässä ihanan illan yhdessä. Jotenkin minä aina niin koen näitä, kaipaan näitä hetkiä, kun Herra kokoaa yhteen ja kerran ollaan sitten kaikki. Nämä Jumalan sukukokoukset on minun kyllä mieli suosiossa. Näihin aina halajaa tulla ja ikävöi jo seuraavaa kokousta. Olkaa Jeesuksen nimessä siunatut ja jotenkin veli Kajaanista muuttaa tänne Kuhmon ilouutisia, että uskovia on muuttamassa. Jotenkin tosiaan haluan sinua ihan tässä ja yleisestikin rohkaista, kun viime lauantaina täällä rukoiltiin, niin minä näin näyssä niin kuin tämmöisiä eri maalaisia kirjaimia kirjoitusta. En minä ymmärtänyt, mitä se on, mutta Pyhä Henki rukoili ja minä uskon, että se on Jumalan suunnitelmissa, että te olette tänne Kuhmoon tulossa. Olkaa tervetulleet. Lisääntykö näinkin uskovien joukko täällä Kuhmossa ja tietysti uudesti syntymisen kautta vielä myöskin tarvitetään. Jormalla on vielä asiaa. No niin. Ja nyt meillä alkaa täällä minun ja Eilan etukäteis 51-vuotis pääjuhlat. Olkaa siellä, jotka kuulette jossakin hengessä mukana, ei lihassa vaan hengessä. Te rukoilette, että me jaksamme syödä jäätelöä ja karkkia ja pullaa ja vaikka mitä. Olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä. Nähdään taas lauantaina. Olkaa siunattuja. Kiitos. Joo. Kiitos. Samoin ihan kaikki me ja te siellä netin ääressä palataan sitten lauantaina tähän, jos me elämme ja Herra suo. Mutta uskon, että Herra suo. Olkaa siunattu. Kiitos teille. Hei hei.